No niin, päivää kaikille ja morjesta vaan. Mä keittelin vähän kahvia tässä justiin. Ja kukas tänne tuli kahville nyt sitten, että... Onni. Tui. Moi Jens. Täällä. Ajattelin tuoda käväseen hyvästeen miksuun ennen kuin vähän tonne luottiin laivalle. Ahaa. Ei saama. Laiva risteilee. Juu. Tänne luottiin laivaan, 6:00 hyppää juna. Ja sitten se menee suoraan satamaan ja sitten hyppää laivaan. Luottiin laivaan. Ja on siellä... Niin ajattelin filmata uuden videon ja... Niin sitten... Ajattelin myös vähän käydä ostoksilla ja vähän katsoa. Siellä on paljon bändejä ja kaikkea hauskaa ajattelin tehdä. Vähän ostoksilla käydä ja niin sitten vasta seuraavana iltana 8:00 aikaan tuun takas Suomeen. Joo, laivalla. Joo, varmaan ja junalla. Varmaan tulee hyvä reissu. Siitä tulee hauski reissu, mitä voi olla. Se on eka kerta, kun meikä lähtee luottiin laivalle. Siitä tulee kyllä hauskaa. Mut koin pikkupoika ja niin 14-vuotias, niin kävin perheen kanssa tuolla viikinlaivalla. Joo, sielläkin oli hauskaa. Mutta tää on eka kerta, kun menin niin vaijan kanssa niin kahdesta ilattiin laivalle. Eka kertaa pääsen ei laivalle kokonaan. Mutta siellä on öisin vähän villiä, että niin täytyy olla vähän varovainen toi rahan kautta, kun niin ei pitää hyvä huoli rahasta, kun siellä on niin öisin hirveästi varkaita. Mutta siellä on kaksi hyvää asiaa niiden sijasta. Siellä on aika paljon vartioita ja kamerat niin katossa, että niin jos siellä varkaita alkaa varastella niin ihmisiltä, niin kyllä ne ottaa aika nopeasti noi vartijat varkaa kiinni, että ei sieltä pääse mihinkään pakoon, kun niin laiva menee niin meren keskellä, niin ei pitkälle pääse kyllä pakoon. Että aika nopeasti ne kiinni ottaa. Jää laivan sisälle kiinni vartijalle, että aika nopeita ne on. Hyvin ne kaksi hommaa on siellä kyllä ihan tulevan. Kannattaa vaan sanoa vartijalle, niin heti se on naks ja se on kiinni varas. Ei oo, ei sinä mene muuta kuin hetki ja se on kiinni se varas. Vartija on käsissä. Ja saat heti tavarat takaisin vaan. Niin helppoa se on. Juu. Juu, me justiin keikin kahvit jo. Tässä ajattelin sanoa hyvästit tuolle miksulle.
ennen kuin lähden sinne reissuun hyppää. Ei tässä ole muuta kuin pari sekkaa vielä ja sitten sitä ollaan laivassa. Joo. Ja kiva hyttikin tulee varmasti. Joo. Sinne vaan tavarat viijää. Ja se sitten. Sitten vaan ei tarvii muuta kuin filmailla ja vähän nauttia reissusta. Joo. Siitä tulee hauski reissu, mitä voi olla koskaan. Näin se on. Meikän kautta. Tästä mustana vähän otetaan. Joo. Vai mitä Miksu sanoo? Nää noja Fingerporin kahvikuppi. Joo. Mitäs Miksu sanoo? Joo, kahvia nyt ei. Onko Miksu käynyt tuottiin laivaa? En ole nyt vähän aikaan käynyt. Joo. Meikä, kun tuun kello 8 aikaa takas Suomeen, niin meikä on käynyt kahdella laivaa sitten. Joo, viettämässä hauskaa. Ensin viikin laivaa, sitten rottin laivaa. Jep. Juu. Näin se menee. Juu, me tässä nyt kahvitellaan justiin ja ehkä täytyisi vähän kahvikuppia pesasta. Ja... Joo. Tässä nautitaan... Vähän näyttää likaselle. On se pikkusen karstottunut vähäsen ja tässä pikkusen kahvitellaan ja katsellaan sitten, että miten tää päivä tästä kehittyy. Ja... Jep. Semmosta, niin. Ei, mutta kun me kahvitellaan ja kuvaillaan tästä jonkunlaiset videot aikaiseksi. Miten se on niillä muuten on mennyt? Ihan ok. Ei mitään ihmeistä. Tossa ulkona otin pikku sopimuksen Rikun kanssa, että tapasin sen tossa, tuli vastaan, niin vähän juttein sen kanssa ja se oli, jossa käväseen kaupassa. Sovin sen kanssa, että niin tuun käväseen kahvilla Miksun luona ja sitten niin meen ottaa sitä tohon ulos ja tapaan sen siinä tossa pihassa. Ja niin sitten... Onkohan se tullut jo? Tossa se näyttää pihalla oleva. On se tullut jo. Joo. Mutta joo, me kahvitellaan ja katsellaan, että miten tästä menee. Ei muuta kuin kahvit naamariin. No niin, morjesta vaan kaikille ja... Me lähdetään tässä Onnin kanssa vähän maistelemaan nyt tällaista Bandage. Tää on tämmönen juoma, niin mä kaadan meille tohon laseihin tosta juomat, että molemmat vähän maistelee minkälaista toi. Minkälaista... Ei ne laseja on. Ei kun tämmösiin muovimukeihin vähän tästä juomaa, niin pääsee Onnikin maistamaan tämmöstä juomaa ja sanoon arvosanan, että kyllä kahvia olisi pahempaa. Miltä tää maistuu tämmönen juoma, niin katsotaan miltä maistuu, niin mä kerron. Katsotaan sitten vähän, että kyllä minkä makuista tämä on. Kyllä kahvia olisi pahempaa. No niin, maistapas siitä. No niin, maistapas siitä tämmöstä suomalaista juomaa, niin katsotaan sitten mitä tää on. Mikä virvoitusjuoma tää on. Niin. No voisin sanoa, että... Maistapas makua ja sano, minkälainen maku on. Kohta saatte kuulla. Et mitä maku se maistaa, niin... Mitä? Mitä juomaa? No, vähän voisi sanoa, että... jotain... Vähän appelsiinisekoitus.
voisi sanoa. Appelsiini. Sitruunasekoitus. Voisi sanoa. Mutta kyllä kalja on parempaa. Mitä annat arvosanat? 3/5. Koska kyllä kalja on parempaa. Koska me ei käydä hulluna kaljaa. Otetaan lisää kahvia ja maistetaan nyt, maistan itsekin tästä, että miltä tää sitten maistuu. Kiitos vaan lahjoittaneelle, niin maistetaan sitä Pirkan tätä. Tuoksu, tosi semmoinen pehmeä maku. Tää Pirkan olut on pahempaa. Joo. Moi vittu. Tosi raikas tää on ja tää on banaani sitruuna virvoitusjuoma. Banaani sitruuna, niin kyllä tuossa se banaanin vivahde tulee nopeasti. Joo, kyllä siinä banaani heti on semmoinen banaanimainen toi eka maku. Sitten toi sitrus tulee sieltä. Sitrus tulee sitten lopuksi puskeeni. Niin kyllä mä sanon. Kyllä vähän appelsiinikin maistuu. Pikkusen tulee toi. Niin se on semmoinen, niin kuin Onni just sanoi, että 3/5. Näin. Mutta kyllä kalja on parempaa. No. Niin otetaan. Pirkan olut. Se on parempaa kuin tää. Otamme lisää kahvia ja kyllä toi on toi. Mä oon niinku parani. Kyllä meikä, jos sais valita, niin tän juoman kautta, niin meikä vaihtais tuohon kaljaa. 4/5. Karhu. Ja vetäisin sen mieluummin. Naama ei. Kyllä kalja on parempaa. Se on semmoista, että se potkaisee kaikista kivoita. Meikä on huuna kalja. Meikä on kova yppää. Ja niin mä teenkin. Aika usein. Käyn niin usein paissa yppäämässä, että kyllä lähtee. Kunnolla. Monta lasillista olutta mennee. Mutta miksi ei vai se on lopettanut niin juon, niin se on vaan pikkasen aikajalka sitten. Vai mitä miksu sanoo? Joo, se on lopetettu jo aikoja sitten. Joo, meikä on vähän kovempi yppään, kato. Meikä maistuu paremmin se. Joo, ja maku on vieläkin ihan hyvin suussa. Tuolla on kaljan maku suussa vieläkin. Ja pysyy semmosena. Joo, mutta otetaan tästä nyt kahvia lisää. Ei oo oikein tottunut, kato tohon limppariin. Niin. Nyt otetaan lisää kahvia ja katsotaan sitten, kun saadaan lisää kahvia tästä. Niin tämmöistä pientä kahvittelua tässä nyt on sitten, että kahvitellaan. Saadaan tää kahvittelu tästä ja ei muuta kuin oikein raivakasta. Mukavaa maanantaita. Ja se olisi niin kuin pienet, se olisi niin kuin melkein toi maanantai kohta tässä ja enää olisi 4 päivää. Kun tuolta yritetään katsoa täältä chilien takaa, niin 4 päivää olisi enää aikaa sitten, niin päättyy tämä kuukausi. Lihaton lokakuu päättyy 4 päivän päästä. Ja katsotaan sitten, mitä sitten sapuskoidaan. Kun saadaan tää ohi tästä sitten. Ja kahvitkin laittaa sitten kahvin mulle. Kahvia lisukkeeksi tästä, niin joo, tämmöstä, tällaista tähän näin, niin kahvitellaan ja vai mitä Onni sanoo muuta? Niin. No, en ehtinyt sanoa. Lähtee tonne moikkaamaan. Mennä Ekua vastaan, mutta kyllä se jossain kohti tuossa ulos tulee käväseen, niin pitää katsoa, jos sitten. Joo, sen homma, tapaamishomma sopisi uudestaan, kun jäisi sen kanssa.
Pitää nyt katsoa, missä kohti se tulee uudestaan ulos käväsi. Mut kauaa en voi olla miksi luona, koska se ei sua nyt tässä hetken päästä edessä. Vai vaisu. Sinne täytyy oikeaan aikaan hypätä. Juu. Tuleeko Miksulle kova ikävä vai mitä Miksu sanoo? No ei tuu. Hyvät reissut vaan teille ja me jäädään tänne vielä kahvittelemaan ja tämmöstäni. Ei voida jäädä. Tai hetken kahvitellaan tässä. Hetken tässä kahvitellaan vielä. Tässä on aikaa vielä hetken kahvitella. Niin. Ennen kuin kello tulee 6. Ennen kuin pitää lähteä. Niin. Mutta joo. Ei muuta ja kuin... Ja hypätä laivaa. Niin. Jää. Yeah. Siitä yöreissu tulee. Hauska reissu. Sitten ajattelin filmata siellä uuden YouTube-videon. Ja sitten kun kello 8 aikaa seuraavana iltana tuun takas Suomeen, niin ajattelin julkaista sen kanavalle. Muistakaa käydä katsomassa laivareissuvideo. Ruotsin laivaa. Hyvä onni. Näin se menee. Mut joo, me tässä jatketaan kahvittelua ja ei muuta kuin näihin kuviin ja tunneihin. Näihin tunne. Morjesta vaan kaikille ja nyt on sitä lähdetty vähän ulos ja auto tulee tossa justiin. Ja mitäs onni muuten tässä sitten? Ei mitään. Pitää mennä jatkaa hommia. Joo. Mennään tässä samaa matkaa. Tuu vaan. Tuu perä. Vähän mennä. Tuu nyt perässä. Seuraava kotiin. Vähän hommia hoitamaan. Seuraavaksi. Joo. Joo. Joo, on täällä vähän tämmönen viileä ilma, ei mikään, ei ole mikään lämmin ilma, mutta semmonen viileä. Niin. Juu, niin on. Vähän viileä. Mut muuten kiva ilma. Aurinkokin paistaa ja näin. No mitäs oli, minkälaiset oli, eikö ollut kahvittelu ihan jees, kun kahviteltiin nytten? Niin. Juu. Ja mitäs muuta meikä veti? Ei, kahviteltiin. Kyllä niin jotain muutakin tuli vähän vedettyä. Kaljaa. Meikä veti kaljaa. Kyllä. Hyvin potki kaljaa. Hyvin meni. Hyvä, ettei vetä liian paljon. En voi nuk, koska niin enempää vetää, koska on laivalle lähtemässä, niin jalkojen täytyy pysyä maassa. Näin se on. Vai mitä? Näin on. Joo, hyvin toi paistaa toi aurinko tässä. Olisi voinut aurinkolasit laittaa päähän, mutta en laittanut, mutta et näin. Että pysyy maassa sitten. Lähtee. Ei ole hyvä, jos jalat lähtee maasta, kun lähtee reissu. Ei pysty mennä laivaan sitten. Näin se on, mutta joo. Nyt sanotaan, että... Ei muuta kuin hyvät laivareissut onnille ja näin ja ei muuta kuin pitäkää hyvä reissu te siellä ja katsellaan sitten taas laivareissun jälkeen. Niin. Ei muuta kuin tsemppiä. Joo. Noni. Nyt täytyy sanoa Miksunkaan, että hyvästi. Noni, hetkeksi, joo. Noni, moro. Joo, mä tässä pidän... Tuu takas Suomeen.
Mä pistän tästä pienet videot tästä tulemaan, käyn tässä pienellä kävelyllä tässä justiin. Sellaista. Aurinko nyt paistaa jonkun verran tässä, että... Sellaista. Joo, semmosa tällä kertaa. Kyllä se tästä ihan mukavasti. Mä vaan mietin tossa, että pitäisikö käydä ostaa vessapaperia tuota kaupasta. Paketti vessapaperia tai olisiko mitään muuta, mutta mä et, no, katsotaan nyt sitten, täytyykö kaupassa, tartteeko mitään sen ihmeempää. Toki mä sais vaan vessapaperia, vaan vähän halvemmalla, vähän enemmän sais kun tuota kaupasta ostaa. Mutta joo, tässä oli vähän tällaista erilaista tänään sitten oli tässä justiin ja sellaista. Joo, vähän tästä pientä ulkoiluakin samalla, sitten on täällä vähän viileä ilma, niin ulkoillaan tästä pikkusen ja semmoista. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja katsellaan taas ja näkyillään taas, niin saadaan vähän tästä liikkumista ja semmoista. Niin nyt se on sitten kahvittelut tehty, kun on kysytty, että koska tulee kahvittelua, niin nyt sitä tuli kahvittelua ja sellaista. Joo, tossa kauheasti viedään noita lehtiä pois. Se on joka vuosi, noin lehtien keräilykin on osa, yksi iso osa juttu näin syksyisin, toi lehtien kerääminen. Kun täällä on näitä niin parantaa lehtiä, niin sen kerääminen on iso osa juttu. Mutta joo, ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja ei muuta kuin katsotaan taas, mitä tässä mitä tänään taas touhuilis tässä, niin sellaista. Joo. Katsotaan mitä tässä sitten touhuilis tänään, niin näihin kuviin ja tunnelmiin. Kävellään tästä sitten. Vähän täällä toisella puolella kävelyä, ei aina siellä samalla puolella kävellä, missä aikaisemmin kävellään. Niin kävellään tältä puolelta nyt sitten välillä sitten. Niin. Ja sellaista. Joo. Tämmöstä tällä kertaa tähän ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. No niin, morjesta. Mä nyt äsken kuota meni vähän pipariksi tosta, niin mä kävin nyt tossa pikkukoossa. Käväsin pikkukoossa ja mä otinkin sitten Serlan WC-paperia plussakortilla 450 plussakortilla ja 8 rullaa, mutta sitten mulla oli bonusta, oli 2,06 € bonuksia ja ei, kun mulla oli bonuksia sen verran tuolla plussakortilla, että tää sitten maksoi sen 2,44 € tota, mun mielestä velotettiin sitten, ei kun veloitus 2,60, mulla oli bonuksia vähän yli 2 eurolla bonuksia, niin mä ajattelin, että mä käytän ne bonukset, mitä mulla on. Muutama euro, vähän yli 2 € bonusta, niin käytän ne tähän vessapaperiostokseen, niin saan sitten vessapaperia vähän halvemmalla. Kunnon vessapaperia saan sitten 8 rullaa tietyllä, niin kuin Serlan vessapaperia saan tarjouksesta, valkoista WC-paperia. Serla. Hellä WC-paperi, toilet paperi, 8 rullaa, niin saa vähän halvemmalla sitten vessapaperia, kun tota, otan sen sitten nytten, niin täytyy sitten myöhemmin käydä katselemassa, jos tuolla Puuilossa olisi vessapaperit vielä tarjouksessa, ne oli joskus, ne oli
hyvin tarjouksensa 16, eikö 32 rullaa, mitä se oli? Olisiko ollut 15-16 euroa, mä en muista tarkkaan, heitä nyt summan, kun en muista yhtään, että paljon se oli, mutta sen verran jonkun verran. Ainakin jonkun, ehkä sen verran olisi ollut vessapaperi tarjouksessani. Joo, tämmöstä nyt tähän iltaseen sitten, että joo, pikkusen viileä täällä on, ei ole mikään pipokeli enää. Aurinko paistaa ihan hyvin, että muuten ihan jees. Joo, tämmöstä tulikin sitten otettua vessapaperia sitten. Nappasinkin tosta vessapaperia matkaan sitten, kun loppuu vessapaperit, niin en lähtenyt mihinkään autoilleen hakemaan vessapaperia. Näin se menee, kun mä sain vessapaperin vähän halvemmalla, että paketti oli plussakortilla, kun mä kattelin, niin 4,50, kun mä menisin ottaa vähän yli 3 euron K-kauppa vessapaperi, K-menun vessapaperia, mutta mä mietin sitä K-menun vessapaperista ihan halvinta, että onko se sitten taas liian kireä paperi se halvin vessapaperi, joka maksaa 3 euroa, vähän reilu. Niin onko se taas sitten pyyhinnälle semmoista rouheita hiekkapaperia, että repii takapuolen auki se vessapaperi. Niin mä otin sitten oikein hellä vessapaperi. Hellä pyyhkiä tällä näin. Niin tällä on sitten hellä pyyhkiä sitten tälläkin paperilla. Näin se menee. Jos 8 rullaa saan vähän yli kakkosella, niin kyllä mä sitten otan vessapaperia. Näin se menee. Joo. Kun mä olisin käyttänyt, mä yleensä käytän bonukset, jos mä ESää ostan, mutta en mä osta mitään ESää enää. Niin, näin se menee. Joo. Tämmöstä. Oli se hyvä, että mä lähdin vähän ulkoileen ja lähdin sitten ostamaan vessapaperia, kun se melkein loppuu. Nyt sit on sitten 12 rullaa vähintään. Ei ihan 13 rullaa, mutta sitä on sitten. Sitten on sitten niin. Joo, kato kuka siellä takana on sitten niin. Kuka sieltä perähti sitten? Eikö sä pakannutkaan nyt niitä tavaroita? Sain pakattua. Ai. Ei oo kauan enää. Pikkasen aikaa enää. Varas nyt, mennään tänne päin. Tule perässä, auto tulee. Mennään sivuun. Pitää mennä sivuun sitten. Ja toinenkin auto tulee. Toinenkin auto tulee. Ollaan tässä sivussa. Pyörällä tähän sivuun. Kaksi autoa tulee. Ei suuntiin. Niin menee. Mut joo. Ei tässä mitään muuta kuin kotioon ja kyllä sitten taas vähäksi aikaa pyyhkii hyvin, että lähtee. Vai mitä Onni sanoo? No. Juu. Ihan jees. Pitää hetken aikaa vielä odottaa, niin tonne juna-asemaan pääsee. Näin menee homma. Heippa hei. Joo, ei muuta kuin meikäläisellä kohta pyyhkii ihan mukavasti, kun on vessapaperia. Mutta joo, ei mitään muuta kuin tämmöstä oli tällä kertaa ulkoilu ja niin katsotaan mitä tässä vielä touhuillaan. Niin ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Näin se on. Täältä tähän.